Ajattelee niin kuin jokaisesta puolueesta pieni siivu meille, plus sitten gallupeissa, mitä on ollut niin iso määrä niitä, ketkä ei sano kantaansa. Että jos se porukka lähtee meitä tukemaan, niin meillä on täysin mahdollista olla vaikka isoin puolue. Niin jos ajatellaan, että meillä olisi 40 paikkaa eduskunnassa, niin silloin ollaan mahdollisesti jo isoin puolue. Ja tässä siinä meidän alle on sitten nämä kokoomus, demarit ja perussuomalaiset ja keskusta. Ja sitten nämä muut. Liike Nytille laskin jopa tuossa, ajattelin, että ne saattaa nostaa sinne toisen tai jopa kolmannenkin. Nämä niin kuin ajattelin tuossa. Mutta muista kaikista niin kuin, tuntuu, niin kuin, että meille olisi mahdollista saada siivu ja olisi se aika hieno, jos pääsisi tässä tunnustelijaksi tässä hallitusneuvottelussa, että lähdetäänkö sitten ja vähemmistöhallituksena, jos tuommoinen tilanne on.